Kuinka Kaustisen kansanmusiikkijuhlien EZT-käsiohjelmaa käytetään? Käydään läpi kaikki e-käsiohjelman ominaisuudet ja miten ne toimivat. Lehti avautuu PDF-tilassa etusivulle ja alavalikon nuolista pääsee liikkumaan sivuilla. Voit liikkua sivuilla myös swipeaamalla sivusuunnassa tai nuolinäppäimillä. Alavalikon ensimmäisestä kuvakkeesta pääsee yleisnäkymään, jossa on helppo siirtyä halutulle sivulle. Seuraavasta kuvakkeesta pääsee artikkelinäkymään, jossa artikkelien teksti vierittyy ruutusi mukaan. Artikkelitilaan pääsee myös klikkaamalla artikkelin tekstiä. PDF-tilassa navigointinuolien toisella puolella voit zoomata näkymää pienemmäksi tai suuremmaksi, ja oikeassa laidassa löytyy valikko, jossa on lisää toimintoja. Artikkelitilassa alavalikon ensimmäisestä kuvakkeesta saa artikkelivalikon näkyviin. Siitä pääsee suoraan vaihtamaan artikkelista toiseen. Alavalikon nuolinäppäimillä voi myös liikkua artikkelien välillä. Alavalikosta voi myös vaihtaa takaisin PDF-tilaan ja vaihtaa fonttia ja sen kokoa. Alavalikon play-näppäintä painamalla sovellus lukee artikkelin ääneen. Kaustisen kansanmusiikkijuhlat on tunnetusti pienen kylän suuri juhla. Iloisia lukuhetkiä ja hauskaa festivaalia.